Mä oon aivotutkija Moone Moisala ja mä oon tosi kiinnostunut älylaiteaikakauden vaikutuksista aivoihin, erityisesti lasten ja nuorten aivoihin. Digiajassa on tosi paljon aivojen kannalta hyvää, koska tietenkin älylaitteiden parissa voi tehdä tosi kehittäviä asioita. Aivothan on tosiaan hirveän muovautuvaisia. Kaikki mitä me tehdään hyvässä ja pahassa, niin jatkuvasti muovaa meidän aivoja. Ja ihan samalla tavalla älylaiteaikakaudella voi ajatella, että on sekä suotuisia että ehkä niin kuin vähemmän suotuisiakin vaikutuksia. Pelaaminen aivojen kannalta itse asiassa on todettu, että se saattaa jopa olla hyödyllistä. Eli joissakin tutkimuksissa on näytetty, että esimerkiksi reaktioajat saattaa nopeutua pelaamisen myötä. Sitten jos pelaaminen alkaa mennä ongelmalliseksi, niin silloin me ei havaita enää mitään näitä hyötyjä aivojen kannalta. No jos haluaa miettiä, että mikä netissä on semmoista kehittävää toimintaa, niin itse asiassa aika hyvä vinkki on tavallaan tunnustella myös tunnetiloja. Että onko tämä miellyttävää, tulisi mulle hyvä mieli tästä toiminnosta, ja varsinkin mitä tulee pieniin lapsiin, niin pystyykö se lapsi vaikka rauhoittumaan sen aktiviteetin jälkeen, vai onko se pitkään tosi ylivirittynyt. Että niitä tunteita kannattaa tarkkailla. Multitaskaaminen aivojen kannalta ei ole ehkä ihan hirveän hyvä idea, että aivot on itse asiassa tosi huonoja tekemään montaa asiaa samaan aikaan. Ne ylikuormittuu ja väsyy ja meidän työn jälki on silloin huonompaa. Älylaitteet usein ehkä kannustaa meitä tavallaan multitaskaamaan, tekemään montaa asiaa samanaikaisesti, mutta ehkä keskittymiskyvyn ja semmoisen niin kuin stressin kannalta olisi parempi, että keskittyisi tekemään yhtä asiaa kerrallaan. Älylaiteaikakaudella on erityisen tärkeää pitää huolta monipuolisuudesta ja tasapainosta, mitä tulee aivojen terveyteen. Ja myös uni on yksi semmoinen tosi tärkeä, semmoinen aivojen hyvinvoinnin peruspilari, josta ei pitäisi tinkiä. Nykyaikana meillä on ehkä semmoinen käsitys, että meidän täytyisi olla koko ajan tavoitettavissa, koska se on mahdollista. Mutta ehkä aivojen kannalta se ei ole välttämättä ihan paras mahdollinen asia. Varmaan moni meistä nykyään vähän miettii, että onko se oma älylaitteiden käyttö ihan hallinnassa. Ja ehkä jo se, että se ajatus tulee mieleen, tarkoittaa, että sitä täytyy vähän tarkastella sitä omaa älylaitteiden käyttöään ja ajankäyttöään. Ja parhaimmillaan digilaitteet on ihan loistava monipuolinen lisä arkeen, mutta sen lisäksi muutama vinkki ehkä aivoterveyden kannalta. Yksi on se, että ei räpläisi kännykkää ennen nukkumaanmenoa, koska sen on näytetty vaikuttavan unen laatuun ja kestoon. Sitten mä suosittelisin hengästymään joka päivä, se tekee tosi hyvää aivoille. Ja lisäksi mä kehottaisin pitää huolta siitä, että kasvokkainen vuorovaikutus on edelleen osa ihan jokapäiväistä arkea, että se kaikki vuorovaikutus ei tapahdu netissä. Älylaiteaikakaudella on erityisen tärkeää pitää huolta aivojen hyvinvoinnista. Aivot on meidän kaikista tärkein elin.